Terve! Mä oon Kirvesmäen Joel Sadeksilta ja ollaan nyt tässä jyväskyläläisessä taloyhtiössä, mihin ollaan toteutettu kondenssiveden poistojärjestelmä ilmalämpöpumpuille. Eli kyseessä on 2 1970-luvulla valmistunutta kerrostalorakennusta, johon on jälkiasennettu ilmalämpöpumppuja, joiden kondenssivesi on sitten aiheuttanut ongelmia valuttamalla vettä noille parvekkeille. Sadek suunnitteli kohteeseen kondenssiveden poistojärjestelmän, eli tehtiin erillinen putkitus kondenssiveden poistolle, jotka sitten liitetään tuohon ilmalämpöpumppujen kondenssiveden poistoletkuun. Eli ilmalämpöpumpulta tuleva kondenssivesi ohjataan tätä kondenssiveden poistoletkua pitkin tänne meidän tekemään kondenssiveden poistoliittimeen, josta se ohjautuu sitten tuonne pystytorviosaan. Eli tähän pystyputkeen asennetaan tuommoinen kondenssiveden poistonippa, mihin yhdistetään sitten tuo ilmalämpöpumpun kondenssiveden poistoletku. Oikeaoppinen kondenssiveden poisto on tärkeä siksi, että ilmalämpöpumppujen kondenssivesi ei valuta esimerkiksi parvekelaatalle ja aiheuta siten vesivahinkoa. Ja jokainen kohde meillä suunnitellaan kohdekohtaisesti. On myös mahdollista liittää se tuohon rakennuksen olemassa olevaan sadevesijärjestelmään tai sitten rakentaa sille kokonaan uusi, kuten tässä kohteessa tehtiin. Nyt kun Sadeksi on toteuttanut tähän kohteeseen tämän kondenssiveden poistojärjestelmän, niin jokainen parvekkeellinen asukas voi asennuttaa itselleen ilmalämpöpumpun ilman sitä huolta, että mihin se kondenssivesi saadaan ohjattua. Mikäli teille taloyhtiössä askarruttaa kondenssiveden poisto-ongelmat, niin olkaa rohkeasti yhteydessä. Me Sadeksilla katsotaan teille kohdekohtainen ratkaisu jokaiseen asuntoon.